Noniin. Älä tyrii Suihkuvamu melkein verta. Hän ei joku yhteenkään tölkkiä. Yritys on neljäs perä. Voi. Kato. Katu voittaja. Ihan paska heitto. Ei se mennä. Eikä yhtäkään. Tää on ihan paska peli. Joo, mun kalja loppu kesken. Kalja kaatu. Kyllä sulla äsken ollut. Sä et kysynyt äsken. Mä lähden hakee kaljaa. Haluatko tulla? En mä lähden hakee kaljaa. Vittu mä näyttänyt monen tunnin. Tseikatkaa tää. Kuvaaks sä nyt? Syötiin kaikki. Jes. No ei. Kaikki on juotu. Hei, kuka döllää dänkkiä? Kello dänkki. Hyvä heitto. Heittää voidaan hakea. Roskis valuu. Kiva kuulla. Hei, mitä se sanoi nyt? Se sanoi jotain äsken. Mä en tiedä yhtään mitä se sanoi. Joo. Se on oikein tuo äänipuhe nyt, puhuu itestä. Se niinku sanoo sulle, että Suomen isoin muna on löydetty. Oho! Ai siellä se on. Jape, Mitä sä et lentelee? Jape.